Juuso Raitala, eduskuntavaaliehdokas Oulusta. Tervetuloa. Kiitos. Yksityisyyden suoja Suomessa on heikko. Miten tilannetta tulisi parantaa? Saanko näin, että sellaisia lakimuutoksia, jos yksityisyyden suojaa kavennetaan entisestään, ei pidä enää hyväksyä tulevalla hallituskaudella. Tästä ehkä pöyristyttävä esimerkki on autojen satelliittivalvonta, satelliittiseuranta. Eli joka hetki tieto siitä, että missä auto on, tallentuu johonkin valtiolliseen tietojärjestelmään, jonka käytöstä ja loppuviimeksi tavallaan kansa voi olla yhtään varma, mihin sitä tietoa käytetään. Mikä on kantasi ydinvoimaan? Kyllä vai ei? No sanotaan näitä kyllä. Se on näistä siirtymävaiheen energiantuotantomuodoista se pienin paha. Perustulo puolesta vai vastaan? Ehdottomasti puolesta. Nykyisessä tukiviidakossa on ongelmana nimenomaan se, että työnteko ei ole aina kannattavaa. Syntyy sellaisia kannustinloukkuja, jossa esimerkiksi 200 tienaamalla satainen menee jo siihen, että saa entistä vähemmän tukia. Tällaisiin rakenteisiin on tartuttava. Huumeiden käytön dekriminalisointi, kyllä vai ei? Mä puhun mieluummin depenalisoinnista. Eli on aivan turhaa resurssien haaskausta tuhlata poliisin voimavaroja joidenkin yksittäisten käyttäjien ajojahtiin tai tuomitsemiseen. Ennemminkin lähtisin tällaisesta haittojen minimoinnin ajatuksesta. Kiitos. Kiitos.